Välillä puhetta, lisää musiikkia ja nauttimista. Ensimmäinen yhtye, jonka esittelen teille, on Haapajärveltä Haapakitarat. Haapakitarat on Haapajärvisten vanhempien muusikoiden harrastebändi. Soittajat ovat pitkälinjan musiikin harrastajia ja ovat ikänsä soitelleet monenlaisissa kokoonpanoissa. Haapakitaroiden musiikki on kitarapohjaista, lähinnä entisille nuorille tarkoitettua musaa laidasta laitaan. Ja tämä sopii mulle oikein hyvin, koska haluan esitellä tätä siinä, että mä jostain syystä ollut aikana perustamassa sellaista ohjelmaa kuin entisten nuorten sävellään. Jäsenet ovat Pauli Raitia, soolokitara, Juhani Järvenpää, koppikitara, Antti Järvikone, rummut, Timo Herranen, basso ja laulu, Pertti Lampela, laulu ja Erkki Hyvönen, soolokitara. Ja vielä tässä mainitaan, että tarvittaessa tuuraa myös Pauli Raitilta, mutta oliko tähän jotain muutoksia tullut? No niin, iltaa vaan meidänkin puolesta. Ja sen verran tässä tapahtui, että Pauli Raiviolla oli keikka tänä iltana ja hänen tilalleen tuli tuolta Pihtiputalta tuo Erkki Hyvönen soolokitaraan. Ja sitten tänä aamuna Herrasen Timo soitteli, että hän on kuumeessa ja hän ei pysty nyt tänne tulemaan. Ja onneksi saatiin tästä Rolling Beatistä Mehtälän Kyösti sitten tähän komppaamaan. Ja tämmöisiä muutoksia, mutta näillä mennään sitten. Hyvät naiset ja herrat, Haapakitarat. Ja aloitetaan ensimmäinen kappale. Meillä me soitetaan uudempaa ja vanhempaa kitarapohjaista musiikkia, semmoinen kuin Soita hiljaa kitaraa. Kuulet kuinka vastaan sävelin.